Me nyt, kun ei ole mitään videoideoita, samalla voitte laittaa kommentteihin, että mitä videoideoita on. Mutta me nyt tehdään yksi. Ja koitetaan ottaa palloa tuolta grillin välistä. Tai täältä, missä on tää savusti. Niin. Siis. Niin me tehdään 1 jos on jotain muita ehdotuksia, niin olisi ihan hauska. Ja me ei olla mitään No niin, älkää välittäkö, tuossa haukkuu koira. Älkää välittäkö. Niin, ota pallo. Kassu ei ku... Älä. Niin. Toinen äijä, kuka tuossa pelaa mukaan. Me otettiin nyt maalit, me siirryttiin takapihalle, kun koira haukkuu. Ei lähtenyt ämpapet. Omareita ei lasketa. Nyt kun 1-0. Noniin, lähtee. Ui juma! Noniin, me ei nyt haluta näyttää naamoja eikä tulla näyttämäänkään, niin... Tai kuitenkin... Niin, mut kuitenkin... Eikö se ole 9? Joo, ei kun 10, sä oot 9. Noniin, me otetaan 10 poikki. Pojat! Maali! Noniin. Noniin. Se on 2-2. Mutta tiukka peli. Ohi! Ja siitä! Niin. Ei niin. Tota ei lasketa, se meni ohi. Niin. Ohi. Jos menee tälle koulun toiselle puolelle. Niin, mutta nyt on maalipotku mulla. No niin, tässä on maalipotku. Mä otan tän pallon, kun Pepe... Niin saa, mutta ei saa vetää sillä älyttömän kovaa, että ei käy mitään. Siitä. Ai mun nilkka. No niin. Se on 4-2. Ei mennyt ihan. Ei ollut maali, muista. Mulla on maalipotku. Joo, ei se tulla älyttömän lähellä. Ja tässä kun... Niin, mutta kun tässä... No skillailua eri asia. Tai no ei ole rajaa, mutta ei se tulla silleen super lähellä. Siinä, siitä saa. Tulee laukaus. Ei, sä torjuit sä! Eikä se Jos on jotain ideoita, niin laittakaa kommentteihin sitten. Jos on jotain ideoita. Tästäkään ei tule mitenkään mahdottoman pitkä. Oi, tolppa!
Se oli tolppa. Vähän vaikeeta, kun mulla on tää kamera samalla. Ei se meni! Älä mene sinne naapurin pihalle. Minne se pallo meni? No niin. Nyt se on 5-3. Ei! Kaaduin. Ei! 5-4. Mä lähden. No niin, se on mikä? 6-4. Taas. Muista älä tuu älyttömän lähelle. Joo, siitä. Ui! No ei tässä ole kuutta, mutta mä haluan, kyllä säkin saat laukoa nyt. Mä annan sun laukoa. Me otetaan pilkut niinku normaalistikin 5. Ekana tossa on raja. Noitten puitten välissä on raja. Sitä oli nyt. Niin nyt lähtee eka pilkku